olitte molemmat mukana 8 vuotta sitten EM-kisoissa ja silloin tämä ottelu Ruotsi vastaan pelattiin Gamle Ullevilla ja siinä ei sanotusti ei mennyt ihan putkeen se peli, niin mitä siitä jäi mieleen siitä pelistä ja mikä ehkä meni pieleen ja mitä ei tulisi toistaa torstaina, jotta tulos olisi parempi? Molemmille oikeastaan. No ensinnäkin tikulla silmää, joka vanhoja muistelee, että en mä itse edes meinannut muistaa lopputulosta tuosta pelistä tuossa just äsken, kun mietittiin sitä, että joo, totta kai Ruotsi oli silloin yksi maailman parhaista maista ja sama homma edelleen. Mutta voin sanoa, että Suomi tulee kyllä olemaan parempi kuin 8 vuotta sitten ehdottomasti. Tässä on jo paljon puhuttu siitä, että kuinka Ruotsi on hyvä joukko ja näin edespäin. Et kuitenkin kun heille pitäisi voittaa, niin he varmasti löytyy jotain semmoisia heikkouksia, joihin iskeä. Miten te näette sen, että mitkä on Ruotsin joukkueen näitä niinku heikkoja kohtia tai miten heitä pystyy haavoittamaan? No totta kai kaikki joukkueet on jossain vähän niin kuin huonompia tai mihin voi iskeä, mutta musta tuntuu, että Ruotsi on kyllä sellainen joukkue, että pitäisi kyllä katsoa aika tarkasti, että missä on ne paikat, että missä me voidaan haavoittaa ne, mutta niin kuin me ollaan puhuttu, että kyllä meidän joukkue on niin kuin varmaan yksi parhaimmista niin kuin vastahyökkäyksiä, niin siihen vois iskeä. Et pitää kans katsoa, että jos ne tulee korkealle pressille tai matalille, niin pitää vähän katsoa niin kuin pelin aikana, mut meillä on nopeat pelaajat, niin siihen pitäisi kyllä iskeä. On odotettavissa, että siellä on niin kuin täys stadion, niin miten siihen pitäisi sun mielestä valmistautua niin kuin oman kokemuksen pohjalta. Ja miten se niinku eroaa sen? Joo. Sitten? Siis no kaikki kommunikaatio, se voi oikeastaan melkein unohtaa. Että mäkin sen tässä Hammarby-pelissä just tajusin 5 minuutin jälkeen, että okei, kukaan ei kuule toisiaan. Että jos on joku asia, mikä on pakko kommunikoida, niin sun pitää mennä kuiskaamaan se toisen korvaa tai ei kuiskaamaan, vaan huutamaan. Että se on kyllä yksi iso haaste, mutta sitten pitää ehkä vaan selkeämmin eleillä näyttää ja juoksuilla ja käsillä, että mihin haluaa pallo. Mutta sitten tietysti puolustuspelaaminen vaikeutuu tosi paljon, varsinkin hyökkäjänä, kun ei kuule takapäin, että ota vasen tai oikea. Et siinä on kyllä haastetta, mutta mä luulen, että tämä Helmarin joukkue on tosi moni on pelannut isoja yleisöjä edessä, ettei se ole mikään yllätys monelle. Miten sä oot pitänyt pelituntumaa tässä yllä, koska kansallisen liigan päätöksestä on tarkkuullut tuommoinen 1,5 kuukautta, niin onko tämä tuntunut pitkältä tämä tauko? Toki siinä oli sitten maattunut vielä välissä, mutta niin kuin seurajoukkuessa ei ole pelejä ollut 1,5 kuukautta. Ei ole, niin kuin sä sanoit, silloin maajoukkueen jälkeen viime leirin, niin mä oon treenannut Ålandissa ja sitten mä oon treenannut siellä poikajengin kanssa ja sit mä olin Paraisilla ja sit mä treenasin Piffenin miesten kanssa, niin ei ole tullut pelejä, mutta mä oon silti saanut niinku hyvät pallotreenit, niin ei tunnu siltä, että mä olisin jäänyt niinku paitsi mitään. Et mä oon kyllä harjoitellut nyt nämä viikot, mitkä on ollut täällä kansallinen liigan niinku jälkeen. Otit päässyt pelaamaan kanssa Superliigassa, olet ollut avauksessa ja olet tullut pelaamaan Arsenalia vastaan, niin miten hieno se on ollut nyt päästä kanssa niin klubissa pelaamaan säännöllisesti vähän penkkijakson jälkeen? Joo, se on ollut totta kai kivaa, että olen nauttinut, kyllä on päässyt pelaamaan hyviä, kovia pelejä ja tuntuu, että vireystila on hyvä ja senkin takia tosi kiva tulla tänne maajoukkojen mukaan nyt tietää, että kova peli täälläkin tulossa. Kuinka paljon sun mielestä on hyötyä, että tunnette Ruotsin pelaajat hyvin? On kyllä paljon hyötyä, että itsestä tuntuu, että niinku, vaikka Ruotsi on hyvä joukko ja meillä on kunnioitusta tietysti heille, mutta silti jokainen tuntee lähestulkoon jonkun. Joten me tiedetään, että ne on ihan normaaleja ihmisiä. Me pelataan heitä vastaan viikoittain. Jotkut treenaa niiden kanssa joka päivä, joten
ei ne tunnu sen ihmeellisempöltä kuin tää Sanni Franssi. Miten sanoisit, että avaa vähän sitä, minkälaista on hypätä omasta liigasta, Espanjan liigasta, tänne pelaa näitä maajoukkuepelejä, minkälainen hyppy se on ja miten se asennoidit näihin peliin? No, pelitapa on tietysti sille aika erilainen meillä täällä maajoukkueessa ja sitten omassa seurajoukkueessa, mutta koen, että niinku pystyy sit ehkä niinku tuomaan niitä omia vahvuuksia tänne maajoukkueen puolelle. Ja sitten tietysti me ollaan kuitenkin monet vuodet pelattu yhdessä ja meillä on se meidän oma juttu, mitä me tehdään ja ollaan rakennettu täällä, niin ei se ole mikään hyppy. Että kyllä se on aina niinku ekoistreeneistä lähtien, niin ollaan kaikki samalla sivulla ja tehdään sitä meidän yhteistyöttöä täällä, että ei se niinku ole millään tavalla niinku vaikeeta tai haastavaa tai mitään muutakaan, että tosi helppo tullaan mukaan. Kun on hyökkääjä tällaisessa matsissa, että Ruotsi pitää paljon palloa luultavasti, että te saatte ehkä niinku tilanteen tai kaksi siihen hyökkäyspäässä realistisesti, niin millä tavalla hyökkää ja valmistautuu sellaisen peliin niin kuin henkisesti? No tietysti niin kuin hyökkääjän unelma ei koskaan ole se, että oma joukkue ei ehkä hyökkää niin paljon, varmaan voidaan siitä olla samaa mieltä, mutta ei se silleen niin kuin valmistautumiseen mitenkään vaikuta. Et meillä on niin kuin selkeät tavoitteet, mitä me halutaan meidän joukkueen kanssa saavuttaa ja sitten me niin kuin lähdetään pelaa sitä peliä, mikä on edessä, ja sit jos paikka tulee, niin sit vaan isketä. On pakko tehdä. Ja ei, kyllä se ole. Välillä on sellaisia pelejä, jos haluaa pelata huippumaita vastaan, että tietää jo ennen peliä, että vaikka on hyökkää, niin tuun juoksemaan hyvin paljon ja suuri osa niistä juoksuista on ehkä puolustussuuntaa, mutta on sekin siisti saada sellainen puolustusvoitto myös hyökkääjänä. Sitten teet 90+4 minuutilla maalin, niin naamalla. Kyllä se on ihan okei peli.